Minulla on tapana olla tuossa ovella kättelemässä silloin, kun minulla on kokousvastuu. Korona-aikana opin sellaisille huonoille tavoille, että en sitten enää kätellyt ihmisiä, vaan valitsin muita tervehdystapoja. Ja voi olla, että jos tämä influenssa ja korona-aalto myöskin täällä Satakunnassa leviää, meidän täytyy ehkä vähentää sitä kättelyä, ehkä lopettaa se ja valita toisenlaisia tervehdysmuotoja, mutta kyllä se varmasti meiltä käy. Katsellaan, miten asiat tässä menevät. On tietysti ihmisiä, jotka eivät usko koronaviruksen olemassaoloonkaan, mutta silloin täytyy mennä heikompien eli meikäläisten ehdoilla ja toimia näin. Lauantaina ensi viikolla Nakkilassa on Satakunnan helluntaiseurakuntien vastuunkantajien päivä. Ja meillä on aikoinaan kauan sitten sovittu, että se viikko on rukous- ja paastoviikko seurakunnissa. Siitä nyt ei ole sen enempää missään mainintoja, mutta ilmoitan sen tässä teille. Meillähän on rukous- ja paastopäivä kerran viikossa, se on tuolla kalenterissa, mutta jos teillä on mielenkiintoa ja halua ja terveytenne puolesta voitte rukoilla tai paastota, niin ensi viikolla voisi sitten tämänkin asian puolesta olla vaikka paastossa. Tässä laulettiin laulu 311, joka alkoi sanoilla, käännä katseesi Jeesukseen. Se on hyvä laulu ja alkaa mainiolla tavalla ja sopii tähän minun saarnaani tänään. Jumalan sanasta, Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku ja 14 jae, Herran nimessä. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Monet varmasti muistavat Walter Luodon, tunnetun Raamatun opettajan ja ristinvoiton päätoimittajan. Walter Luoto kertoo eräässä kirjassaan, kuinka hän 1970-luvulla kiersi Salem-kvartetin kanssa ympäri Suomea. He järjestivät musiikkipitoisia iltatilaisuuksia. Noissa kokouksissa kvartetti lauloi, Walter säesti ja sitten sen jälkeen julisti Jumalan sanaa. Erään tuollaisen koululla pidetyn kokouksen jälkeen, kun äänentoistolaitteita koottiin, eräs vanha mies tulee Walter Luodon luokse. Hän ojentaa kätensä, tervehtii, katsoo suoraan syvälle silmiin ja sanoo, julista aina Kristusta. Sen jälkeen hän mitään muuta sanomatta poistuu paikalta ja katoaa pimenevään syysiltaan. Walter Luoto sanoi, että tämä mies oli taivaan lähettiläs hänelle. Ja sen jälkeen hän aina pyrki muistamaan, että tulee julistaa Kristusta. Kristus on meidän julistuksemme keskipiste. Emmehän me tietysti aina voi kirjaimellisesti hänestä puhua, mutta kun me julistamme sanaa niin kuin se on kirjoitettu, me itse asiassa puhumme Kristuksesta. Kristus on kirjoitusten päähenkilö, ja me voimme löytää hänet jokaisesta Raamatun kirjasta. Hän on alku, hän on loppu, ja hän on kaikkea siltä väliltä. Pari viikkoa sitten me tarkastelimme kristityn kielioppia. Me katselimme sanojen merkitystä, miten me käytämme sanoja, ja miten ne toimivat meidän elämässämme. Millaisia sanoja me käytämme? Suomen kielessä on aika paljon sanoja. Jotkut laskevat, että yli 200 000. Englannin kielessä niitä on ainakin 500 000. Toisissa kielissä sanoja on vähemmän. Hebrean kielessä vajaa 9 000. Minä opettelin joskus lapsena Tartsanista isojen apinoiden kieltä. Se oli aika suppea sanavarasto, mutta vieläkin minä muistan monia niitä sanoja.
Ongelma oli kuitenkin siinä, että niissä paikallisissa metsissä ei kovin paljon noita isoja apinoita tullut vastaan, joten en saanut sitä kielitaitoa kaapaistua käyttöön. On monenlaisia kieliä, monenlaisia sanoja, joita me voimme käyttää. Tiedätkö, että on tehty jopa tutkimusta siitä, miten me suomalaiset käytämme sanoja? Erään tutkimuksen mukaan suomalainen mies käyttää vuorokaudessa keskimäärin noin 2000 sanaa. Se tarkoittaa sitä, että valveilla ollessa pari sanaa minuutissa. Naiset pääsevät 7000 sanaan. Ja jos lasketaan kaikki örähdykset ja ärähdykset ja äännähdykset ja eleet, miehet pääsevät 7000 ja naiset 20000. Jos mies käyttää sanoja 75 vuotta, tuolla tahdilla hän tulee lausuneeksi yli 50 miljoonaa sanaa. Ja jos nainen käyttää sanoja 80 vuotta, hän on lausunut yli 200 miljoonaa sanaa. Se on aikamoinen sanamäärä. Siinä on varmasti paljon tärkeitä sanoja, siinä on tarpeellisia sanoja, siinä on hyödyllisiä sanoja. Mutta voi siinä olla myöskin niitä turhia sanoja, joista Raamattu meitä varoittaa. Minä olen vähäpuheinen ja harvasanainen mies, mutta vaikka minä käyttäisin sanoja 200 minuuttivauhdilla, niin siinäkin voi tulla turhia sanoja. Presidenttiehdokkaastamme Alexander Stubbista sanottiin, että 10 vuotta sitten eräässä aamu-tvn haastattelussa Stubb suolsi sanoja suustaan noin 160 sanan minuuttivauhdilla, ja se on jo aika vauhtia. Me puhumme vähän eri tiheydellä. Meidän kielessämme, kuten kaikissa maailman kielissä, on myös erittäin tärkeitä, erittäin merkittäviä ja elämää muuttavia sanoja. Tuleeko sinun mieleesi tällaisia sanoja? Suuria sanoja. No minä voin mainita kolme. Ensimmäinen niistä on anteeksi. Anteeksi. Kun se sanotaan sydämestä, kun se sanotaan tosissaan ja oikeassa paikassa, se voi muuttaa jonkun ihmisen elämän. Se voi muuttaa monen ihmisen elämän. Tiedätkö, että se voi parhaimmillaan estää jopa sotien syntymistä? Anteeksi. Toinen sana on tahdon. Se lausutaan yleensä papin edessä alttarilla tai tuomarin edessä jossain virastossa. Tahdon. Ja tämäkin sana on muuttanut satojen miljoonien ihmisten elämää monella tavalla. Ja kolmas sana on uskon. Raamatussa on sellainenkin kysymys, että uskotko sinä Jumalan poikaan? Ja jos ihminen sanoo tuon yhden sanan uskon, ja se tulee hänen sydämestään, niin sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan, ja kyllä siinä elämä muuttuu monella. On suuria sanoja, jotka muuttavat elämää. Suuria sanoja, jotka muuttavat maailmaa. Tiedätkö, että Jumalalla on ollut käytössään miljoonia ja taas miljoonia sanoja? Mutta itse asiassa Jumala tarvitsi vain yhden ainoan sanan. Hän tarvitsi vain yhden ainoan sanan. Ja se sana oli hänen poikansa Jeesus Kristus. Jeesus on Jumalan sana. Se tulee hyvin selkeästi esille tässä Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa. Tiedätkö, että tässä kirjassa, jota myöskin Jumalan sanaksi kutsutaan, on noin 770 000 sanaa, vähän kielestä ja käännöksestä riippuen. Tämä kirja on täynnä Jumalan sanoja. Mutta itse asiassa ne kaikki tiivistyvät lopulta yhteen ainoaan sanaan, ja se sana on Jeesus Kristus. Hän on Jumalan sana. Tämän ihmeellisen sanan
Kristuksen kautta Jumala puhuu meille. Ja sen tähden meidän tulee aina julistaa Kristusta. Raamattu sanoi, että on hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta. Poika on se sana, jonka kautta hän puhuu. Me tarvitsemme profetioita, me tarvitsemme ilmestyksiä, me tarvitsemme näkyjä, kunhan ne ovat Jumalasta. Mutta ennen kaikkea Herra puhuu sanansa, eli oman poikansa kautta. Jeesuksella on monia nimiä. Hän on vapahtaja, hän on Jumala, hän on poika. Hän on A ja O, hän on tie, totuus ja elämä, hän on rauhan ruhtinas, hän on iankaikkinen isä, mutta hän on myös Jumalan sana. Johannes käyttää tätä evankeliumissaan, hän käyttää sitä kirjeissään, hän puhuu siellä elämän sanasta ja hän käyttää sitä myöskin Raamatun viimeisessä kirjeessä. Hän kuvaa, miten taivaat aukenevat ja miten Jumalan poika sotajoukkoinen ilmestyy näkyviin ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Me voimme ihmetellä sitä, että minkä tähden Johannes käytti Jeesuksesta tällaista ilmaisua. Miksi hän kutsui Jeesusta Jumalan sanaksi, kun muut eivät tee sitä? No ensinnäkin hän teki niin tietysti sen tähden, että Pyhä Henki laittoi hänet tekemään niin. Mutta siihen oli myöskin eräs inhimillisempi syy. Ja se liittyy siihen kreikkalaiseen kulttuuriin, joka oli hänen ympärillään, ja siihen julistustehtävään, joka Johanneksella oli, kun hän kirjoitti Raamattua. Hän kirjoitti omat kirjoituksensa, varsinkin evankeliuminsa, monille ihmisille, myös kreikkalaisille. Kreikkalaisessa filosofiassa oli jo noin 600 vuoden ajan tunnettu käsite logos. Logos on kreikkaa, siis Raamatun alkukieltä, ja se tarkoittaa sanaa. Logos, sana. Kreikkalaiset filosofit ajattelivat, että logos on ikään kuin tällainen elämää ylläpitävä voima. 580-luvulla yksi heidän tunnetuimmista filosofeistaan, Herakleitos, sanoi, että maailma on koko ajan muutoksessa. Kaikki muuttuu, kaikki virtaa. Ja kun häneltä tiedusteltiin, että mikä sitten pitää pystyssä tätä kaikkea, mikä sitten pitää koossa tämän kaiken, hän sanoi, että sen pitää koossa logos. Ja hänelle logos ei ollut persona, vaan se oli tällainen jumalallinen ajatus. Se piti hänen mielestään kaikkea olevaista kasassa. Ja Johannes nyt ilmeisesti tarttuu tähän logokseen. Ja hän haluaa osoittaa, että logos ei ole jumalallinen ajatus, vaan logos on persona. Logos on Kristus. Siinä kaikki pysyy voimassa. Raamattu sanoo hebrealaiskirjeessä, että hän kantoi kaikki voimansa sanalla. Hän kantoi kaikki voimansa sanalla. Kristus on se voiman sana. Hänessä pysyy kaikki voimassa. Ja Johannes haluaa ilmeisesti myöskin niin kuin evankelioida näitä kreikkalaisia tällä evankeliumilla. Ja hän osoittaa, että tämä on se todellinen logos. Jeesus on Jumalan sana. Kaikki evankeliumit alkavat eri tavoin. Matteuksen evankeliumi alkaa kertomuksella Abrahamista. Markuksen evankeliumi aloittaa Jeesuksen julkisesta toiminnasta. Luukkaan evankeliumi kertoo hetkestä ennen Jeesuksen syntymää, mutta Johannes peruuttaa kaikkein pisimmälle menneeseen historiaan. Hän menee niin kauas kuin mennä voi. Hän menee vielä kauemmas kuin Mooses, joka ensimmäisessä kirjassaan sanoi, että alussa loi Jumala taivaan ja maan. Johannes menee vielä paljon kauemmas, sillä tämän evankeliuminsa ensimmäisen luvun ensimmäisessä jakeessa hän sanoo, alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Millaisen kaukoputken me tarvitsisimmekaan ajallisessa mielessä, että me voisimme katsoa niin kauas kuin Johannes meille kertoo. Alussa, kaiken alussa, siellä oli sana. Ei ollut tätä maata, ei ollut tuota taivasta, jonka me näemme, ei mitään. Oli kuitenkin sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala.
Meille piirretään mahtavia kuvaelmia aikojen alusta. Alusta, jota me emme voi käsittää. Ja sieltä nousee sana, Jumalan poika. Jos minulla olisi aikaa tässä saarnassa, ja minullahan ei sitä ole, mutta jos minulla sitä olisin, voisin kertoa teille, miten Jehovan todistajat yrittävät tämän Johanneksen evankeliumin ensimmäisen luvun perusteella tehdä tyhjäksi Jeesuksen jumaluuden. Se on huvittavaa, sillä juuri tämä luku kaikkein selvimmin osoittaa, että Jeesus todella on Jumala. Kolminaisuuden persoona. Hänen kauttaan syntyi kaikki, mikä syntynyt on. Ilman häntä ei ole mitään. Jos joskus kohtaat Jehovan todistajia, kaipa sinä niitä kohtaat. Annan sen verran neuvoa, että jos et tunne Raamattua, etkä tunne heidän oppejaan, älä ryhdy kovin syvällisiin väittelyihin. Sinä et pärjää niissä. He harjoittelevat kaiken aikaa erilaisten ihmisten kohtaamista, helluntai-pastoreittenkin kohtaamista, miten heitä kohdataan. Ei sinun kannata heidän kanssaan ruveta väittelemään, ellei tunne asioita. Eikä se väittely heitä välttämättä uskoon saata, vaikka he voivat kyllä kyseenalaistaa sitten jo omiakin opetuksiaan. Tärkeintä on osoittaa heille Jumalan rakkautta ja kertoa siitä, että minä olen kokenut Jumalan todellisuuden. He eivät ole kokeneet mitään. He ovat vain opiskelleet näitä asioita. Heitä puuttuu kokemus. Kerro sinä, että voi kokea Jumalan. Tämä luku todella osoittaa meille, että Kristus on kaiken keskipiste. Hänessä oli elämä. Hänessä oli valkeus. Ja kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Tässä lukemassamme tekstissä sanottiin, että sana tuli lihaksi. Sana, joka oli ikuisuudessa. Sana, joka oli ollut olemassa aina, tulee lihaksi, tulee ihmiseksi. Kokee muodon muutoksen, pukee itsensä ihmisen hahmoon. Se on niin suuri jumalallinen ihme, että onko suurempaa. Hän syntyi neitsyt Mariasta, tuli meidän kaltaiseksemme, mutta ilman syntiä, käveli kahdella jalalla, otti orjan muodon, riisui jumalallisen viittansa, mutta oli silti Jumala. Hän tuli lihaksi, sana tuli ihmiseksi. Hän teki sen sitä varten, että voisi osallistua meidän elämäämme. Hän teki sen sitä varten, että hänestä voisi tulla kipujen mies ja sairauden tuttava. Hän teki sen sitä varten, että hänet voitaisiin antaa alttiiksi pahojen ihmisten mielivallalle. Hän teki sen sitä varten, että hänet voitaisiin ristiinnaulita. Että se lihan ruumis uhrattaisiin meidän edestämme. Sana tuli lihaksi. Ja se on valtava sanoma tässäkin ehtoollisjuhlassa tänä päivänä, siksi olemme täällä. Sana tuli ikuisuudesta lihaksi. Psalmissa 107, jakeessa 20 sanotaan, hän lähetti sanansa ja paransi heidät ja pelasti heidät haudasta. Tämä psalmi 107 on otsikoitu sanoilla pelastettujen kiitosvirsi. Sopii meille. Sopii meille pelastettujen kiitosvirsi. Tässä tekstissä ei ehkä välttämättä nyt viitata Kristukseen. Siinä puhutaan Jumalan sanasta, jonka Herra lähetti, joka paransi hänen kansansa ja pelasti heidät haudasta. Voi olla, että siinä ei nyt viitata Kristukseen, mutta koska Kristus on sana, siinä viitataan häneen. Kristus oli se taivaasta lähetetty, lihaksi tullut sana. Ja hänellä oli tehtävä täällä. Hän tuli parantamaan meitä ihmisiä.
ulkonaisesti, sisäisesti. Ja hän tuli pelastamaan joitakin jopa ennenaikaisesta haudasta. Jokainen ihminen, Hanokia ja Eliaa lukuun ottamatta, on joutunut käymään haudan kautta. Mutta täällä maailmassa tulee kerran elämään sukupolvi, jonka uskovat edustajat eivät käy haudan kautta. Kristus tulee. Hän tulee ja hän pelastaa omansa haudasta. Silmän räpäyksessä me muutumme. Se on se jumalallinen muodon muutos. Kristus tuli ihmiseksi, tuli lihaksi. Ja me tulemme kerran hänen kaltaisikseen. Hänen kaltaisekseen. Hän pelastaa haudasta. Kuulunko minä siihen sukupolveen? En tiedä. Uskon kuitenkin, että aika on lähellä. Kannattaa olla valmiina. En ryhdy teologisiin pohdintoihin siitä, missä kohtaa niin sanottua suurta Jaakobin ahdistusta Kristus tulee, mutta hän tulee. Ja silloin ne, jotka ovat uskossa häneen, pelastuvat haudasta. Hän lähetti sanansa ja hän tulee sen vielä kerran lähettämään. Sana asui meidän keskellämme. Minusta tämä on niin käytännöllistä, tämä on niin arkista, mutta niin todellista. Hän asui meidän keskellämme, ikään kuin hän olisi sinun naapurisi. Alkukielessä käytetään sanaa telttailla tai leiriytyä. Sillä viitataan Israelin kansan vaellukseen erämaassa, kun he asuivat siellä lehtimajoissa ja edelleenkin pitävät näitä lehtimajajuhlia ja asuvat viikon verran teltoissa. Kristus tuli, hän telttaili meidän keskellämme. Hän leiriytyi meidän keskellemme runsaaksi 30 vuodeksi. Me tiedämme, että tässäkin maassa leiriytyminen on joskus ollut vaarallista. Me muistamme Keski-Espoossa tapahtuneet Pudomjärven surmat. Ne nousivat uudestaan otsikoihin vuonna 2004, kun syyllistä haettiin jälleen. Kolme nuorta, jotka telttailivat siellä järven rannalla, menetti henkensä ja yksi loukkaantui vakavasti. Telttailu on vaarallista. Joku saattaa muistaa vuodelta 1972 Kytäjän kartanon telttasurmat. Hyvinkäällä. Kolme nuorta miestä päätti laittaa telttansa sinne Kytäjän kartanon maille. Ei kysynyt omistajalta lupaa. Omistaja oli jossain määrin pikavihainen mies ja kun hän huomasi, että hänen mailleen on tultu, kartanon herra, aseharrastaja, latasi revolverinsa ja ampui kolme viatonta nuorta ja meni sen jälkeen nukkumaan hyvät unet kartanoonsa. Hän jäi kiinni. Pudon surma ei tosiaan vieläkään ole ratkaistu, mutta siellä suuren valkean valtaistuimen edessä ratkotaan sekin, kuka teki nuo surmatyöt. Telttailu on vaarallista. Siinä voivat aivan viattomat menettää henkensä. Ihmiset ovat pahoja. Kristus tuli telttailemaan tähän maailmaan. Häntä ei salamurhattu. Hänet teurastettiin julkisesti. Se oli julkinen teurastus. Hän, ainoa, todella viaton, menetti henkensä, kun tuli meidän keskellemme. Hän tuli meidän tykömme. Emme ottaneet häntä vastaan. Joskus sanotaan, että sana kiertää. Parikymmentä vuotta sitten Nakkilassa järjestin Jokilaakson yhteiset kesäjuhlat. Siellä oli teltta ja sen teltan ulkopuolella oli lapsia, joiden vanhemmat tai äidit olivat kokouksessa. Eräs sisar antoi näille lapsille rahaa, kun he pyysivät, muutamia kolikkoja.
Seuraavana päivänä jonossa eivät olleet ainoastaan nämä kyseiset lapset, vaan heidän sisaruksensa, heidän äitinsä ja heidän tätinsä. Sana oli kiertänyt. Täältä saa rahaa. Sana kiertää. Tiedätkö, että Kristus, Jumalan sana, myöskin kiersi? Hän kiersi Juudeassa, hän kiersi Samariassa, hän kiersi Jerusalemissa, hän kiersi Galileassa. Ja jos me ajattelemme vielä suuremmassa merkityksessä, hän sanoo, minä olen lähtenyt isästä ja tullut maailmaan. Jälleen minä jätän maailman ja menen isän tykö. Se oli valtava kierros, ajattele. Sana todella kiersi suunnattomia matkoja. Ja sana kiertää tänäkin päivänä. Sana kiertää tässä maailmassa, kiertää sinun mukanasi. Missä sinä kuljet, siellä Kristuskin kulkee. Sana kiertää. Hyvä sana, pelastuksen sana, elämän sana. Annetaan sanan vapaasti kiertää. Tässä sanottiin, että me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Osa ihmisistä näki hänen kirkkautensa, osalta se jäi näkemättä. Johannes kertoo evankeliuminsa luvussa 12, jakeesta 37 näin. Ja vaikka hän oli tehnyt niin monta tunnustekoa heidän nähtensä, eivät he uskoneet häneen, että kävisi toteen profeetta Esaajan sana, joka hän on sanonut, Herra, kuka uskoo meidän saarnamme ja kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Sen tähden he eivät voineet uskoa, koska Esaajas on vielä sanonut. Hän on sokaissut heidän silmänsä ja paaduttanut heidän sydämensä, että he eivät näkisi silmillään, eivätkä ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, että minä heitä parantaisi. Tämän Esaajas sanoo, kun hän näki hänen kirkkautensa ja puhui hänestä. Jos joku ihmettelee, minkä takia tässä käytetään sanaa Esaajas eikä Jesaajas, se johtuu siitä, että tässä käytetään Jesajan kreikankielistä muotoa Esaajas. Esaajas katseli kaukaa. 700 vuoden päästä hän katseli Kristuksen kirkkautta. Hän sai nähdä, että kirkkauden Herra tulee telttailemaan tälle planeetalle. Hän sai nähdä sen, että monet eivät usko häneen, mutta on niitäkin, jotka uskovat. On hallitusmiehiäkin, jotka uskovat häneen. Onnellinen autuas oli se ihminen, joka näki Kristuksessa Jumalan kirkkauden. Se ei loistanut ulospäin, mutta se oli hänessä, koska Raamattu sanoi, että hänessä asui jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Näetkö sinä tänään Kristuksen kirkkauden? Näetkö hänen kirkkautensa? Hän on täällä tänään. Tässä salissa hän on meidän kanssamme. Hän on henkensä kautta, ei enää lihassa, vaan nyt toisella tavalla. Jumala tahtoo, että me näemme näissä ehtoollisjuhlissa, ennen kaikkea näissä ehtoollisjuhlissa, hänen kirkkautensa. Kuinka paljon hän on antanut meidän edestämme, että me uskomalla häneen voisimme saada perintöosan pyhitettyjen joukossa. Että me vastaan ottamalla hänet sanan saisimme voiman tulla Jumalan lapsiksi ja voiman elää Jumalan lapsina. Sitä varten hän tuli tänne. Me katselimme hänen kirkkauttansa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Jos sanotaan, että on täynnä, mitä se tarkoittaa? Sitä, ettei sinne mahdu enää mitään. On täynnä. Minulla on sellainen hatara muistikuva, että yläasteaikaisessa fysiikan kirjassa olisi ollut kuva, piirroskuva pojasta, joka sanoo, että minä olen täynnä pääruokaa, mutta jäätelöä mahtuisi vielä. Voi olla, että joku tuntee tämän fysiikan ilmiön. Minä en muista sille nimeä. Täällä on viisaita ihmisiä, jotka saattavat tietää, mistä on kysymys. Minä en ole tätä selvittänyt. Mutta toisaalta on niin kuin täynnä ja kuitenkin mahtuu jälkiruokaa. Kristus on täynnä armoa, mutta myöskin totuutta.
Hänelle on mahdollista olla täynnä molempia. Armo on elämän ihmeellinen jälkiruoka. Armo on uskovan ihmeellinen elämän jälkiruoka. Kristuksessa on totuus. Hän itse on totuus. Minä olen katsellut tätä maailmaa viime aikoina ja minä olen ihmetellyt, miten paljon valhetta tähän maailmaan mahtuukaan. Tuntuu siltä, että ei oikein voi enää uskoa tiedon välitystäkään. Valtiolliset toimijat, johtajat kertovat merkillisiä asioita, jotka eivät pidä paikkaansa, valehtelevat. Ja tuntuu, että se on niin kuin uusi normaali. Ihmiset valehtelevat toisillensa, liioittelevat. Se on aika järkyttävää, millaiseen alennustilaan tämä maailma menee ennen Kristuksen toista tulemusta. Raamattu puhuu siitä, kuinka tullaan valheen kaikella voimalla. Me elämme niitä päiviä valheen kaikella voimalla. Kristus on kuitenkin tämän kaiken pimeyden ja valheen keskellä totuus, hän on ainut totuus. Se ei tarkoita nyt pelkästään Jumalan lakia, vaan sitä, että hän on totta, hän on täyttä totta. Hänessä on totuus. Mutta onneksi hänessä ei ole ainoastaan totuutta, vaan hänessä on myös armo. Tiedätkö, että totuus ilman armoa olisi meille ihmisille katastrofi? Ja toisinpäin, armo ilman totuutta olisi sekin meille ihmisille katastrofi. Me tarvitsemme molemmat ja ne löytyvät Kristuksesta. Hänessä on totuus ja hänessä on armo. Mainitsin puheeni alussa Walter Luodon ja mainitsen hänet nyt vielä uudelleen. Erässä toisessa kirjassaan hän nimittäin kertoo, kuinka hän kohtaa nuoren miehen. Heidän välilleen syntyy keskustelu. Nuori mies kertoo pelkäävänsä. Hän eli vaikeita elämänvaiheita. Walter Luoto kysyy, mitä sinä pelkäät? Minä pelkään totuutta. Moni pelkää totuutta. Moni väistää totuutta, mutta tiedätkö mitä? Kristuksen kanssa me voimme rohkeasti katsoa totuutta suoraan silmiin. Me voimme hyväksyä totuuden. Ja silloin me saamme myöskin armon avuksemme oikeaan aikaan. Rukoilemme. Ja tässä vaiheessa voin kysyä, että onko täällä rukous- tai kiitosaiheita, niin voit kättäsi kohottaa tai tulla tarpeen mukaan myös alttarille. Täällä on monia käsiä ja Jumala näkee meidän tarpeemme, huomioi meidät, näkee meidät ja auttaa meitä. Kiitos Herralle. Uni on tärkeää. Herra, me kiitämme sinua tästä päivästä, kiitämme sinua tästä ehtoollisjuhlasta. Kuinka tärkeää meidän onkaan muistella sitä, että sinä tulit tänne ihmiseksi, tulit lihaksi ja sinä myös lähdit täältä voittajana ja eräänä päivänä voittajana myöskin palaat tänne takaisin. Me saamme käydä voittajan kanssa täällä maailmassa, vaikka välillä jalka ontuu ja elämä ei ole helppoa, mutta sinä olet meidän kanssamme. Sinä, armollinen ja totuudellinen Jumala, kiitos siitä, että siunaat nämä rukousaiheet ja vastaat niihin, Herra, sinun omalla ajallasi ja sinun omalla tavallasi. Auta jokaista, joka apua tarvitsee ja kiitämme näistä kiitosaiheista, joita niitäkin oli varmasti käsien noston takana ja tässä Sepon aihe, Herra. Kiitos siitä, että hän on saanut nukkua ja on saanut levätä. Anna edelleen hyvä uni, Herra. Sitä me tarvitsemme. Kiitos siitä, että sinun kanssasi saamme käydä eteenpäin ja siirtyä myöskin sitten tähän ehtoollisen viettoon. Pyhässä nimessäsi. Aamen.